tulin ensimmäiseltä viikon kurssilta kotiin, tultiin, niin minähän todella paljon jopa itseni hyväksi otin kaikki ne ohjeet. Se teki minuun niin kuin semmoisen vaikutuksen, että joka väli kun vaan pääsin ulos tai jonnekin sinne lenkkeilemään, niin aina menin. Ja se vielä auttoi siinä, että mä pystyin miestäni jumppauttamaan. Ja käytiin yhdessä kuntosalilla ihan todella pitkään sillä ja avustin häntä ja mentiin käsikynkkää sinne. Ja se voimaannutti meitä molempia, että huomattiin. Ja siellähän sitten häntä taas kuntosalillakin niin ohjasi ohjaaja ja minä sain tehdä itse omat liikkeeni omassa tahdissa. Myöskin niin kuin just siihen avun saamiseen, että mistä niitä kannattaa kysellä ja missä vaiheessa ja ottaa yhteyttä. Että nämä niin kuin, ja ihan niin kuin uskomattoman määrän sieltä sai semmoista tietoa, että kun kotia tuli, niin sitten vaan rupesi niin kuin miettimään, että ai niin, toi ja toi asia täytyy hoitaa. Kuntoutuksessa selitettiin kaikki vessanpytyn korokkeet ja kahvoja seinille ja suihkuun myöskin ja pyörätuoli, rollaattorit, tämmöiset, että niitä sitten siinä jossain vaiheessa, niin sitten vaan tiesi, mistä niitä lainataan ja haetaan. Todella paljon oli apua siitä, että tiesin, mihin päin kääntyä. Nämä kuntoutukset, kaikki mitä meillä oli, niin todella ne jatko meidän elämää. Pystyttiin olemaan pidempään kotona. Mieheni menehtyi nyt tänä vuonna tammikuussa 17. päivä. Kyllä me molemmat tiedettiin se, että ilman tätä kuntoutusta ei oltaisi pärjätty näin pitkälle. Että se auttoi meitä tosi paljon. Vertaustuki, sitä on ollut paljon. Ja sieltähän jäi meille tosi hyvä ryhmä. Se rentoutti.